täytyy sanoa, että on kyllä messujen yksi sellainen niin kuin silmiin pistävin vene, minkä mä oon niin tässä tähän hetkeen nähnyt. Mikä tää on? Tää on Nemo 600, me ollaan soppolalainen firma. Tehdään alumiinivene. Siis tää on teidän kokonaan alusta loppuun teidän oma tekemä? Joo. Okei. Ja tää on alumiinivene? Joo. Se kiittää? Se kiiltää, siihen on nähty vähän vaivaa. Onko? Se on lisävarusta. Okei. Hei tää on tarkoitettu mihin? Ihan siis huvikäyttöön siirtymiseen paikasta A paikkaan B. No, yhteysveneeksi, kalaveneeksi, mitä tulee mieleen. Tää on muunneltavissa niinku eri käyttötarkoituksissa. Okei. Minkä takia tää muoto? Miksi tää on nää laidat menee näin? Onko se joku niinku... Koko homma lähti siitä, että tehtiin mahdollisimman merikelpoinen vene. Ja tää runkomuotoilu tulee sitten vähän lisänä tähän näin. Okay. Keulasta näkee hyvin, se on matala keula, se pysyy aina kartalla, mitä sä toulut veneen kanssa. Okei. Sitten rantautuu helposti, tää matala laita tekee sen, että on hirveä tila käytössä tässä. Okei. Homma toimii. Mites säilytystila? No meillä on semmonen vähän tavallisuudesta poikkeava kokoinen säilytystila. Oho! Sinnehän mahtuu. Sinne mahtuu vähän kaiken näköistä. Siis se on tosi. No joku yllättäen meillä sanoi pisas sinne laitolle. En mä nyt suosittele. Ei suositella. Ei ole ainakaan meidän puolesta ei suositella. Ei. Mitäs moottori? Minkä kokoista moottoria tässä pidetään? No 90-200. Se on ihan mitä haluaa. Taloudellista ajoa vähän ripeämpää. Niin. Ja te olette Tohatsun moottoriin laittanut tähän nyt. Joo, Tohatsu sopii meille tosi hyvin tähän. Joo. Homma toimii. Siellä on tarpeeksi vääntöä ja on tarpeeksi oikein. Juuri näin. Jos mä vielä oikein ymmärsin, että penkithän se siirtyy. Joo, me menee kiskustas kannella, että siihen voi lisää penkkejä jos haluaa tai ottaa pois, jos tuskaa isoa kamaa mökille tai jotain. Ja mitä tulee mieleen. Siihen voi asentaa vaikka kuljetuslaatikoita lisää, mutta sukelluskaamoja. Ehdottomasti joo. Hei, kiitoksia paljon. Yes. Kiitoksia. Tää on käsittämättömän mielenkiintoinen. Tää näkyy kaukaa, kun täällä kävelee niin. Käytyviä. Tän huomaa, tätä ei voi olla huomaa. Ei muuta kuin penkin leitä. Niin. Siinä. Musta tuntuu, että tää on tulevaisuutta Suomessa. Alumiiniveneet, mitkä on tehty tyylillä ja mitkä on niinku mageen näköisiä. Koska kyllähän vene voi olla myös mageen näköinen. Hieno vene.